Seppo Papunen, itsenäisyyspuolueen ehdokas Uudenmaan vaalipiiristä. Olit ehdolla myös eurovaaleissa. Ketkä sinua kertoivat äänestäneensä? Siis mitä, kuka äänesti vai? Niin, ketkä kertoivat äänestäneensä sinua? Minkälaiset ihmiset? Ihan suomalaiset tavalliset ihmiset. Paljonko sait ääniä? Se oli noin parisataa. En mä ihan yksityiskohtia muista. Aika paljon tätä sinun esittelyäsi tuolta netistä kuitenkin katsottiin. Olit jonkinlainen somehitti. Miltä se tuntui? En osaa sanoa, kun en mä tiedä, mitä se edes tarkoittaa. Niin, tätä sinun eurovaalien esittelyvideotasi taidettiin ladata sieltä aikamoinen määrä. Joo. 100 000 tai jotain, näinkö se oli? 94 000. 94 000. Se ei aivan muuttunut kuitenkaan ääniksi. Ei niin, mä olisinkin sitten eduskunnassa puhemies. Eduskunnassa puhemies. Niin, jos olisi muuttunut ääniksi. Kyllä, kyllä. Mikä politiikan sektori on kaikkein lähinnä sinua? Oho, olipas monimutkainen kysymys. Mitä sä sillä tarkoitat? Puolustuspolitiikka vai nämä sote-asiat? Erotaan EUsta, erotaan eurosta, ei mitään NATOja. Siinä tuli jo linjausta. Entä sitten ihan tällaiset kotimaan politiikan asiat? Eli esimerkiksi tämä sosiaali- ja terveyspalvelujen uudistus, tämä sote-paketti on tulossa ensi vaalikaudella ja se pitäisi sitten ratkaista, miten se toteutetaan. Mikä olisi teidän ehdotus? Se on täyttä humpuukin, se pitää lopettaa ja 10 vuotta miettiä uudestaan, koska eihän siitä tule muuta kuin pitkiä matkoja ja isoja laskuja tavallisille ihmisille. Eli tarkoitatko, että tämä kaikki perusterveydenhuolto ja muukin terveydenhuolto pitää olla kuntien käsissä? En mä sitä sano kenenkään, vaan onhan ne tähänkin asti hoitunut, mikä niissä nyt on mukavikana. Eli asiat ovat hyvin juuri nyt? Ei ne hyvin ole, kun täällä on 2 kuukauden jonot terveyskeskuksiin. Ihan älytöntä. Entä sitten tämä Suomen talouspolitiikka? Meillä on aikamoinen kestävyysvaje. Mikä olisi sinun talouslääkkeesi? Nauruttaa väkistenkin 2 viimeistä eduskuntaa ja hallitusta on sotkenut tämän Suomen talouden, ottaa lisää rahaa, työntää Brysselin yli 1 000 miljoonaa, Afrikkaan 2 000 miljoonaa, ympäri maailmaa huiskita rahaa. Ei ole mitään syytä huiskia rahoja sinne tänne. Hoidettaisiin omat asiat ensin. Eli luopuisit kehitysavusta? Kyllä, kaikki ne rahat, Brysselit ja Afrikat, niin pitää lopettaa heti, eikä ottaa velkaa. Entä mikä on sinun lääkkeesi siihen, miten Suomeen syntyisi uutta yritystoimintaa? Ja olipa monimutkainen kysymys. Mä olen itsekin entinen yrittäjä, niin mä kyllä tiedän miten, mutta kyllä täällä on niin paljon niitä semmoisia keksittyjä jarruja, mitkä jarruttaa sitä yritystoimintaa. Mitä jarruja? Mitä tarkoittaa? No vaikkapa verokin esimerkiksi. Pienyrittäjille olevat verot, niin ne on ihan jostain. Niin, mitä veroja pitäisi vähentää? Mikä verolaji? No, helpoin homma olisi esimerkiksi arvonlisäverot on aivan älyttömät. Se on kuitenkin aika tärkeä valtion budjetin kannalta. Luopuisitko arvonlisäverosta? Ei sitä kokonaan tarvitse luopua, mutta